Eli morjesta kaikille, meikäläisen nimi tosiaan jälleen kerran Nikitta, ja nytten mä näytän, kun mä teen intron. Eli ihan aluksi mä nyt näytän, mitä siihen tarvii ja niin. Eli mennään Play-kauppaan. Mennään tosta. Kirjoitetaan siihen. Mitäs? Power Director. Power. Tossa. Eli tämmönen. Tossa on joku toinen. Mutta no. Mä oon jo asentanut sen niin. Eli New Project. Sama. Ei tarvitse pistää nimeä. Sitten aloitetaan niitä intron tekeminen. Eli näytän täältä jostain joku teksti. Ja kannattaa mennä muuten. Mä näytän nyt sen toisen jutun, miten saa tekstin. Meet Chromeen tai ihan tahansa nettiselaimeen. Vaikka Google. Ei oo nettiselain. Näin. Sitten mennään tästä. Jos Chrome on Google Chrome. Mä en osaa kirjoittaa. Sullahan on se siellä. Mutta mä nyt näytän tähän. Ja tuolla on Mr. Kala taustalla. Tossa Textcraft. Eli tuohon pistätte sen ja sitten tuohon tulee väri. Sama. Niin, ja sitten Creator, sitten tuossa on vielä Download. Joo, niin. Nyt kun me ollaan täällä Power Directorissa. No mitä saada se, minkä sä teet, niin täältä. Pistetään vaikka tämä. Niin. Sitten pistetään aika lyhyeksi. Noin. Sitten painat tää duplicate. Sitten vaikka ton. Sitten se näyttää täältä. Se näyttää täältä. Se näyttää vähän tyhmältä. Mutta mä vähän veivasin tän. Eli tämä. Sitten painetaan crop. Sitten pienennetään tätä tekstiä. Nyt se on hyvä. Sitten nyt pistetään toi duplicate. Sitten pistetään toi tohon. Voisin vaikka pistää se mun toisenkin teksti, mikä siellä oli. Tähän näin. Se on joku ihan randomi. Näin. Lyhennetään sitäkin. Sitten. Näin. Sitten tohon kannattaa pistää kans toi. Näin. Sitten. Näyttää täältä. Näin. Sitten tarvitaan musiikki, tää voi ladata. Ja kannattaa ladata. Zetke. Kannattaa ladata. Sieltä saa ladattu musiikkeja. Mut mennään nyt. Missä vaikka se mun pari musiikkeista täältä. On tämä. Mutta aika pitkä. Ja me samalla tavalla vaan lyhennetään sitä. Otan kohtaan. Ja se menee sitten automaattisesti. Näin. Sitten lisätään, jos sä haluat. Voidaan lisätä vielä yksi tän toisenlainen tai mitä sä haluat. Sitten toi.
Mikä se näistä oli? Mikä? Mä en muista. Mikä? Vave, oliko se tää? Mä en tiedä. Ok. Noin. Mikä mitä? Ei. Ehkä se vaihdetaan. No. En mä muista enää mikä se on. Mitä se edes olisi? Mutta semmonen katoava juttu, jos te tiedätte mikä se on. Oliko tämä? Onko se X? Ei. Onko se X-ray? Ei nyt semmonen oo. Pistä vaikka tää tähän vielä. No, nyt. Nyt se on valmis, joten painetaan tosta. Mikä näyttää nyt sinisellä, sit painetaan siitä kunnolla. Täältä. Toi. Kiitos. Nyt se lataa tän. Tää intro lataa tosi nopeasti. Mut kun mä oon tällä pistänyt introjakin tähän, niin se on tosi hidas ollut. Niin nyt meidän intro on valmis. Onko se Tanska-versio? Ai joo, toi on toi. No ei ole. Hetkonen muuta. Ei mitään. Okei. Nyt se niinku löytyy täältä galleriasta. Se ei oo tämä. Tää on aika siistei tässä näin. Tässä. Näin. Niin se oli. Tämä on vanha intro, joka on ihan surkea. Okei, eli tämä video oli tästä. No, muistakaa tykätä ja kommentoida, mitä te haluatte ja tietenkin tilata. Eli se on sitten moi moi.